Pois pahnan pohjalta mielivä porilaisorkesteri S voitti edellisen ottelunsa ja tavoittelee nyt kauden ensimmäistä voittoputkeaan. Toistaiseksi kauden 2 peräkkäisen ottelun voittaminen on ollut Patapaldolle ylittämätön este. Alku näyttää valoisalta, talkoot aloittaa veli-Matti Savinainen. Paluu arkeen näyttää jatkuvan nopeasti. Vain 42 sekuntia edellisestä ja Niko Nieminen tasoittaa ottelun kauden 8. osumallaan. Mutta, porilainen hulluus on puskemassa läpi kauden päätöshetkillä. Jesse Joensuu iskee ensin 2-1. Ja hetkistä myöhemmin nuori herra Sakari Salminen puhaltaa Isomäen Hillokseen kipinää ylivoimamaalillaan. Matti Kuparinen ja Tommi Huhtala saavat syöttöpisteet. S-pelaajat ovat viimein syttymässä päävalmentaja Suhosen maalailemiksi taivaalla räjähtäviksi meteoriiteiksi. 4-1 iskee Tommi Huhtala. S-maalintekijöiden keski-ikä on 4 osuman jälkeen tasan 20. Tulevaisuus on porilaisten. Mutta tulevaisuus saa odottaa. S-taivas nimittäin pimenee yhtä nopeasti kuin valkenee. Blues iskee 6 minuuttiin 3. Ensin Arto Laatikainen, sitten Erkki Rajamäki ja tasoituksen arvoisesti Santeri Heiskanen. Jatkoaikaratkaisu täydentää koko kuvan. 4-1 ottelua johtanut S-joukkue taipuu 4-5. Oskar Osalalle voittomaali on kauden 16 osuma. Bluesin voittoputki kasvaa voiton myötä 5 ottelun mittaiseksi.